Tu vas en aller, voilà. Я просто хотел, как бы,
No niin, mikä meininki? Hyvä. Katsotaan mitä tulokset niin. Neljäs kemali. Ei hitto, toi oli perseestä, kun ne hiljaista vauhtii. Kun olisi tehnyt mieli vaan mennä ihan täysin heti. Ykkönen, Grigori, kakkonen, Den kolmonen, Santtu, nelonen, Emmi. Jonne, kutonen. Jonne. Ei vitsi. Tekis mieli mennä koittaa uudelleen. Alla. Hei, en mä tunne ketään Jonne. Mitä? Laittiinko sulla rajoittimet päällä? Sä vedit niin kauheat ralliin vai? Vedi ihan täysin, mutta siis siinä alussa, niin vitsi, se niin vaan... Niin se laitoihin? Joo, se vitsi siinä karkas käsistä oikeastaan. Niin. Vitsi se oli siisti drifta. Silleen, niin. Miksi? Siis pitää päin seinuun. Mut siis siinä alussa, niin... Miten sä mun kallit mua ennen? Mä ohjisin kaksi. Mä vedin sun ohi, kun vedellä niin, vedit sä mua? Joo, ai mä. Vitsi, ärsyttää.